Morjesta vaan, Nallu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänäpäin jatketaan Pukki First Owner RTGtä. Tässä just yritän snipata itselleni Neresiä. Kuten näette, niin coinsit on taas vähän vähissä. Sen takia, että mä olen valmistellut täällä SBCtä. Tänäpäin päästään avaan todella isoja paketteja ja toivottavasti päkätään jotain hyvää. Siitä ensin nostetaan Neres ja sitten tarvitaan vielä yksi pelaaja, johon ei tällä hetkellä vielä ihan riitä coinsit, ikävä kyllä. Jotenka täytyy vielä jotain duunata. Dalbertti pitäisi vielä saada ostettua ja se on täällä 4 tonnin paikkeilla. Elikkä vähän vielä tarvitaan coinsia, mutta tosiaan, mitä mä olen tehnyt? Mä oon tehnyt SBCtä lisää ja pelannut vissiin yhden Rivals-pelin tai jotain sinne päin. Ehkä 2, hävisin yhden aika pahasti. Mutta tosiaan, sain tehtyä ton Hybrid Nations SBCn ja nyt on sitten enää menossa tää Hybrid Leagues. Ja täältä puuttuu nyt sitten tosiaan nää toi Dalbert. Isketään vielä kemiat kuntoon, eli tämmöistä tiimiä olen sinne pistämässä. Elikkä ensin pistetään tästä näin Neresille tuo, ja sitten pistetään Rafaelille vielä myös tuollainen position modifier tosta noin. Saadaan sinne kemiat kuntoon. Elikkä kemia on nyt mitä tarvitaankin, nyt tarvitaan vaan enää tosiaan toi Dalbert. Sinne ei parempaa vaihtoehtoa ikävä kyllä nyt saa laitettua, koska liigat on jo käytössä ja noi Prassi LB:t vaan on ihan pirun kalliita. Joku Ismaili on toinen semmonen aika hyvä, mutta sekin maksaa yli 4 tonnia vissiin aika reilustikin. Mutta tosiaan, olen tehnyt hyviä SBC:itä, joten ollaan saatu hyviä pakkoja. 50K-pakka, Megapakka, Rare-Megapakka, Prime Electrumi ja sitten tuolta tulee vielä lisäksi vissiin 50K-pakkoja ja uusi Rare-Megapaketti. Joten avataan nyt tää Prime Electrumi tästä ensin pois, saadaan tästä coinsit ja ostetaan Dalbertti. Ja sitten submitataan vielä noin viimeisetkin SBC:t tuonne sisälle. En tiedä onko 83 plussa, ei välttämättä, ei ole. Ei tarjoa Prime Electrumia mitään hyvää, se on Strakosha, josta ei nyt paljon apua sinänsä ole. Ei siinä, ihan ok pakka, Rafinhasta ei nyt ikään kuin mitään hyötyä. Ja niin, mun piti vissiin quickselata tuosta pelaajia, että mä saisin niitä coinseja. Mennään nyt katsomaan, voiko täältä heittää. No Strakossan voisi ehkä mieluummin jopa myydä. Se myy jonkin verran. Ei vissiin ihan saada siitä vielä pelkästään Dalbertin rahoja, jotenka quickselataan sitten joku ihan roska pelaaja täältä perältä. Vaikka tää Hernandez nyt ainakin saa heittää pois ja quickselataan vielä kuin toinenkin, niin saadaan varmasti coinsit siihen kasaan. Otetaan toi Vakasoo tuosta noin. Näin ikään. Ja sitten mennään vielä myymään toi Strakossa. Sitten ostetaan Dalbertti ja saadaan viimeiset pakat. Tästä videosta tulee varmaan vähän lyhkäsempi. En usko, nyt ei varmaan tehdä mitään muuta kuin tuolla, niin avataan nämä pakat vaan. Meinasin aluksi, että oltaisiin ehkä voitu pelata peli, mutta nyt en usko, että pelataan mitään peliä. 1.4 näyttää Strakossa myyvän. Ja mä olen tässä kans treidannut aika paljon coinsia. Mä treidasin vissiin jostain. En mä tiedä, kuinka paljon coinsia nyt jäikään tuosta viime jaksosta, niin treidasin jonkin 20 tonnin coinsia Squad Fitnesseillä. Koska se metodi toimii tässäkin Fifassa, että snaippailee Squad Fitnesseja ja myy niitä. Toimii todella hyvin, koska niitä tulee paljon markettiin listalle. Niin sitä metodia käytin tuossa äsken aika paljon, tein sillä hyvät coinsit, jonka ansiosta mä pääsin aloittamaan myös tämän SBC:n teon. Siitä nostetaan Dalbertti. Niin nyt sitten päästään pienen treidaamisen jälkeen avaamaan lisää pakkoa, eli tuommoinen tiimi submitetaan, mulla on lojaltti, 2 pelaajalla löytyy Miranda ja sitten tää RM, onneksi pistin sen säästöön siinä viime pakkojen avauksessa. Mutta sieltä tosiaan vielä Rare Player paketti ja sitten tästä pääpalkintona tulee Rare Mega paketti, jotenka aika isoja pakkoja päästään avaamaan. Sitten jossain kohtaa mä laitan nää League of Nations Hybrid, näistä tulee kans todella hyviä paketteja palkinnoksi, mutta en ihan vielä kuitenkaan käy niihin käsiksi. Nyt mä veikkaan, että täytyy vähän aikaa taas treidata ja hankkia niitä coinsia lisää, koska tällä coinsimäärällä ei pitkälle mennä. Mutta nyt on isoja paketteja. Tästä lähtee ensimmäinen. Megapaketti. Nää oli viime Fifassa joskus ok, joskus ei niinkään. Nyt sitten tarvitsee jotain isoa. Se on vissiin 83 plussa, mutta se ei ole Volkautti. Ei vaan, ei se ole 83 plussa. Katsoin väärin. Se on Savits. 82 reitingi, ihan ok SBC-kama, ei oikeastaan mitään muuta. Ei käydä mitään hyviä valioliikapelaajia tiimiin. Vähän nihkeitä, mutta paljon konsumapleja, niitä on hyvä ottaa klubiin. Ja Ruotsin kitti Quixelle. Tää on ihan hieno tää Sampdorian kitti, otetaan se talteen. Siitä se. Sitten
Rare Megapaketti. Mä veikkaan, että tästä tulee 83 plussa. Pakko olla. Come on, EA. Se on pakko olla 83 plussa. Se on 83 plussa. Ei ole eka volkaatti kuitenkaan. Piru vielä. Sais sekin tulla jo. Onks tää Hamsikki? Voisko olla? Ei, tää onks tää Kampul? Ei vaan Hamsikki, joo. Sehän siirryt tonne Kiinan liigaan. Kyllä. Harmi, kun se ei enää pelaa Serie A:ssa. Tääkin kortti voisi myydä aika pirusti. Joo, se siellä pelasi, mutta nyt tuli muuten hyviä päivityksiä tiimiin tossa näin pikaseen, mutta kyllä mä ehkä pidän tuon Hamsikin, mutta Oxlade-Chamberlain, tää on ihan piru hyvä kortti, mä pelasin tää vastaan. Tää menee tiimiin, ja Phil Foden, meneekö tää tiimi? Ei kyllä näytä miltään huikealta kortilta, ei kyllä mä veikkaan myydä Ross Barkleyin mieluummin. Mutta Ox on todella hyvä lisätiimi, ja Eddie Howe saadaan manageriksi, sekin on hyvä. Saadaan siitä vähän sitten lisää kemiaa, taas paljon consumableja, nääkin maistuu oikein hyvin. Näitä saa heittää Quixelillä. Komis, siitä voi ehkä olla hyötyä, niin otetaan se talteen, mutta Feiso menee kans Quixelillä. Sitten toinen Rare Megapaketti. Porukka on vetänyt näistä ihan hullua sitten, jos mäkin nyt saisin vaikka ekan Volkautin näistä, niin olisi ihan 5/5. Se on 83 plussa. Ei ole Volkautti, come on EA. Kyllä nyt semmosenkin voisi antaa mulle. Kuka tää, onks tää Campbell? Tää on se Campbell, joo. Voi EA, pistäkää nyt mullekin tulemaan sitä hyvää settiä. Sieltä napsahtaa kaksi isoa kalaa. Harry Wilson ja Hector Bellery. Joo, Bellery menee tiimiin. Mä todellakin tarvitsen tätä päivitystä. Mä sanoin viime jaksossa, että mä tarvitsen uusia laitapakkeja. Tässä löytyy yksi. Ja sitten Harry Wilson vielä hyökkäykseen. Nyt oli meinaa hyvä paketti. Mutta mä ehkä voisin pistää mieluummin Wilsonin myyntiin, koska mä oon ihan tykännyt Moiskenistä. Mä pistän Wilsonin myyntiin. Ja Campbell, sekin saa tulla klubiin. Mutta Bellery menee ehdottomasti tiimiin. Siinä on todella kova lisäys. Ja Wilsonkin olisi totta kai hyvä, mutta ei ollut mitään valittamista tosiaan Moiskenissä, niin mä voin ihan hyvin pitää sen kyllä siellä pelaamassa. Mutta tuo oli kyllä hyvä paketti. Todella hyvä paketti. Nyt sitten toivotaan, että nämä kaksi viimeistä on vielä vähän parempia. Nyt vaikka joku Andy Robertson vasemmalle laidalle ja Van Dijk puolustukseen. Tämmöisiä nostoja voisi ottaa nyt. Avataan ensimmäinen nenäpaketti. FIFA 20. Nyt EA jotain hyvää. Come on. Olen nyt ainakin 83 plussa ensinnäkin. Eikö se ole 83 plussa? Baili. Tää on kuitenkin ihan pirun hyvä kortti. Tää on just hienoa tässä vaiheessa FIFA, kun vaikka tuleekin niinku huoneen nostoja, niin silti täällä voi olla piilossa jotain hyviä. Siinä on mulle uusi toppari. Nathan Ake. El Shaarawy. Baili, tää vissiin myy, kyllä se menee myyntiin. Mites tää El Shaarawy, myyks tää? Tääkin myy. Se menee myyntiin, saadaan koissa ja hyvä. Ja Eik menee tosiaankin tiimiin, mites Correa? Se ei myy, okei. Mutta sanoisin, että hyvä paketti jälleen kerran. Mutta nyt vois antaa sit jotain isoa. Nyt joku iso kala, mun ensimmäinen Volkautti vois olla nytte. Otetaan se puhelinpakettina. Come on, EA. Lähteekö tää auki? Pitää vähän painaa kovempaa. Tuosta lähtee auki puhelinpaketti. Nyt ole joku hyvä. Come on. Ole joku hyvä. Ei oo 83 plussa taaskaan. Elikkä 50 koon paketit on yhtä nihkeitä kuin viime vuonnakin. Se on nyt sitten varmistettu. Mun on ihan ok kortti, mutta eipä sillä kuuhun mennä. Dani Ceballos, Madison. Mun jäin. No se nyt ei myy, mutta El Shaarawy uudestaan, se menee myyntiin. Ceballos, ei toi kyllä ole hyvä kortti. Mutta Madison, sen mä kyllä pistän tuon. No, mikä se nimi nyt oli? Barkleyn tilalle, joo. Elikkä saatiin päivityksiä tiimiin, saatiin pari pelaajaa, jotka myy jonkin verran. Mutta ei sit kuitenkaan ehkä vielä ihan mitään niitä huikeimpia nostoja nähty tälläkään kertaa. Sitten vielä tosiaan Valioliigaa otetaan toi. Pistäänkö me sittenkin ehkä Ceballos testiin, en tiedä, mutta ainakin Bellerin, kun meillä ei ole vieläkään ketään hyvää LB:tä, niin Belleri joutuu varmaan pelaamaan tuolla. Mitäs tää Nakamba? Tää vois muuten ollakin. Mä en edes tajunnut, että tää on siirtynyt Valioliigaan. Medium High, se on vähän lyhyt, mutta näyttää hyvältä CDM:ltä. Jotenka, joo, kyllä Ceballos on parempi. Nyt joutuu Drinkwaterkin huilaamaan, eli nyt saatiin aika hyviä upgradeja taas jo tiimiin. Alkaa näyttää ihan hyvältä. Ja saatiin kanssa myytäviä pelaajia, sekin on hyvä. Mä saan myytyä ne, mä pystyn jatkaan treidaamista. Se on totta kai iso juttu. Mutta ei siinä. Tää video on nyt tosiaan vähän lyhkäsempi. Saatiin
paranneltua tiimiä vihdoin viime. Nyt vaan toivottavasti saada joku LB seuraavassa pakettien avauksessa. En tiedä, koska se tulee. Mutta minä sitten taas ensi kerralla uuden videon parissa. Siihen asti, morjes!